Oo. Mäkin pääsen joskus kuvaan. Että me saunassa me laitetaan kivotelauseet ja ne seinät saa varmaan jo. Onko se se ei ole se. Joo, se siirtyy eteenpäin. Siis lieviä. Se on. Pikkupojat asti polttanut ja hän on lopettanut. Niin vaimo kaunistuu joka päivä. Kun kuulo menee, niin ääni kans pieni. Tarpeekin voisi olla varmaan. Vesitelit laskee. Kaikki voi keksiä. Niin. Juu. Se siitä voi nostaa. Mutta mun tulee mieleen Farmu. Hän oli kuulolausena, oli ihan... Oli se niin, että hän oli itse myymässä sitä hampurilaisia. Naantalin kioski jossain sieltä. Yhdestä kioskista alkanut koko ajan. Oli kiva. Niin, se on aina hyvä. Joo. Kiitos oikein paljon. Ei ihan ruuista. Joo, hyvästä keskustelusta.